Eli siinä on semmonen lohikiusaus, sit on punajuurta, on jälkiruoka ja sit salaatti. Aika kiva. Tuleekin niin sopivaa aikaa, kun on ollut viikon niin flunssassa. Tässä on ollut 3 päivän ruoka. Aikamoinen yllätys, että todellakin. Että... Ihana kuulla. Kiitos, kiitos. Hyvänen aika. Siitä oli niin ihmeellinen juttu, että... Voi että. Kiitos.